Ideogram on verkkopalvelu, jonka avulla voit luoda kuvia pelkän tekstin avulla. Se käyttää tekoälyä ymmärtämään tekstikuvauksesi ja luo sen perusteella visuaalisia esityksiä. Palvelu on helppokäyttöinen ja voit luoda kuvia ilmaiseksi. Näin helppoa se on. Kuvaile se, mitä haluat kuvassa esiintyvän. Ideogram generoi tekstistäsi kuvan ja sen lisäksi pari muuta ehdotusta voit valita parhaat ja tallentaa ne itsellesi talteen tai generoida uusiksi niin kauan kuin tulee mieluinen. Tässä esimerkiksi luuranko istuu kummitustalossa sohvalla kännykän kanssa ja musta kissa on lähettyvillä. Tai tyttö istuu joen rannassa kuulokkeet päässä ja tekee töitä läppärillä. Vaikka ideogram on ilmainen, sinun tulee kuitenkin rekisteröityä käyttäjäksi. Se käy helposti käyttäen Googlen tai Applen tunnuksia saat käyttöön oman profiilin, jonne generoituneet kuvat tallentuvat. Sen lisäksi pääset selaamaan muiden tekemiä kuvia.